Avauskokoonpanoon hänen syöttönsä Diallolle. Tästä lähtee Interin ensimmäinen hyökkäys käyntiin. Jälleen haetaan Sirpi Laatsia. Sirpi Laatsi puskee Paajaselle. Paajanen kuitenkin tiukasti siinä Henri Aallon pihdeissä. Lomanilla oli paikallisottelussa polvi ongelmia. Hänen pelinsä oli varsin vaatimatonta siinä ottelussa. Nyt tulee Lehtoselle paikka. Ylärimaan menee tämä. Nabuju saa pallon ja täräyttää se sitten taivaan tuuliin. Henri Lehtoselle pallo tulee. Hän on täysin vartioimatta tässä tilanteessa ja pääsee vielä vetämään vasurilla, joka on tietysti se, jota hän eniten odottaa, tällaista vastapalloa. Ylärima paukahtaa. Tuomas Peltonen on palannut Hongan maalille edessä hakaottelussa. Tarjoutuu kuitenkin Sirpi Laatselle paikka ja veto lähtee. Se ei ole hassumpi. Vasurilla laukaus alakulmaa kohti, mutta... Se on todella vähän. Se on todella vähän, ja jos ajattelee, että hän on kuitenkin hyvä maalintekijä. Mutta tehnyt 9 siitä huolimatta. Kyllä, ja onkohan 5 hän oli syöttänyt. Siinä mielessä hän... Kaikki Interin kenttäpelaajat tällä hetkellä siellä oikeastaan kuljetusta alueen sisällä. Huolimaton torjunta ja tällainen huiskaisu maalivahti Dudeilta. Hän ei oikein tiedä, mitä siinä on tekemässä. Joka tapauksessa hän on pallon tiellä. Tämä on myöskin mielenkiintoista, kun tulee uusi. Honkaan on tehnyt hyvän nousun 6 joukkoon nyt viimeisen parin kuukauden aikana. Nyt on Mäkijärvi täysin vapaana. Ja Mäkijärvellä on aikaa katsella, mihin syöttönsä pistää. Kierteinen syöttö, Väyrynen! Ja oli hieno, se oli loistavasti Mäkijärveltä pudotettu sinne maalintekopaikalle. Ja Väyrysellä herkku paikka. Ja Antunes antaa puskeet. Tietysti tässä on pitänyt koko erokin, mutta mun mielestä Väykkä tulee tuota hyvin tuohon tilanteeseen. Ja kyllä siinä on aika iso vartiointivirhe. No ja, mutta hyvän näköinen Väyrysen yritys. Kyllä, kyllä. Mutta täytyy aina muistaa. Kouvi saa edetä näköjään aivan rauhassa. Väyrynen neppaa pallon vielä kerran taaksepäin. Ja nyt hyvä, on Väyrysellä paikka. Ja tästä Henri Aalto pääsee vetämään, mutta hyvin Dude torjuu Aalto uudelleen. Ja sitten on Dialo ja Nikkari molemmat siinä lokkaamassa tätä laukausta. Hongalla nyt 2 hyvää paikkaa. Viimeisen 3 minuutin sisään. Loistavasti pelattu todella, että pystyy ja pudotus. Ja sieltä tulee niin se laukausyritys. Eli tämä oli kokonaisuudessaan ehkä parhaiten pelattu tilanne koko pelissä. Ja nyt nähtiin näitä Henri Aallon ylösnousuja. Hän on hyvä. Hän ottaa kauko jälleen pallon haltuunsa. Antunes hiipii laidalta eteenpäin. Ja sinne pallo lopulta Paajasen kautta tulee. Nyt Honka päästää kyllä Interin jatkuvasti. Oikeastaan kävelyn vauhdilla sinne 16 alueen rajalle saakka. Paajanen nostaa pallo ja Sirpi Laatsee! Upea pusku pallo maaliin. Nyt Honka vetäytyi. Se antoi kyllä Interille mahdollisuuden tähän 1-0 maaliin. Ja hieno maalintekijän upea pusku. Ja nyt täytyy muistaa, Honka tekee sen virheen, jos ne päästää Sirpi Laatsen tonne parhaalle alueelle, missä hän on vahva. Ja nyt kun nähdään tämä oikein kunnon maalintekijän maali, kun keskitys tulee tuolta vasemmalta, niin hän myöskin puskee sen vasempaan yläkulmaan. Tämä on täysin, tässä ero on niin huippu maalintekijä, tavallista maalintekijä. Tässä on kaikki elementit oikein. Hyvä keskitys ja samaan kulmaan puskemista tulee. Veskarilla ei mitään mahdollista. Näin sanoo mies, joka on tehnyt pääsarjassa 152 maalia. Sirpi Laatse 10. maali, hän nousee näin maalintekijä tilaston ja ei tule piikki paikalle. Upea pusku. Aivan loistava maali. Omaa maaliaan. Antunes, mikä on hänen ratkaisunsa, syöttö Bowmanille. Bowman hakee poikittaiskuljetuksella itselleen vetopaikkaa ja Jakobi rikkoo todella pahassa paikassa. Tässä hyökkäyksessä on sitä hyvää. 4 kertaa ja kaikki laukaukset olivat todella heikkoja, mutta ilmeisesti siinä ottelussa Bowman pelasi. Mielenkiintoinen tilanne, Paajanen on paitsios koko ajan. Ei edes kato, mistä laukaus lähtee tuossa muurin takana. Ja lähtee saman tien riipaamaan. Ja veto on upea, se menee maalivahti Peltosen käden kautta sisään. Wim Baumanin 5. maali tämän kauden Veikkausliigassa. Interi ottaa ottelua 2-0, kun peliä on pelattu 62 minuuttia. Nyt on pakko sanoa, että nyt ollaan pelattu toista puoliajakaan vähän aikaa, niin kyllä Interi on selkeästi parempi ollut tämän puoliajan. Interi on rauhoittanut omaa peliään. Kyllä, ja saa omaa vahvuuttaan koko ajan nyt tulee. Ja toisaalta Honka on antanut sille nyt avaimet käteen. Kyllä, Honka on itse asiassa niin kuin lopettanut mun mielestä pelaamiseen verrattuna siihen ensimmäiseen puoliajakaan.
ja Interin pelissä. Siinä on nyt järki mukana. Siinä on jälleen se osaaminen, mikä Interillä on. Kyllä, ehdottomasti. Ja käyttää omia vahvuuksia hyödyksiä. Tämä maali tuli siihen ilman, että Aho on pelannut niin paljon keskenään yhdessä. Että kaikilla kunnioilla dialogin kohtaan, niin voi olla, että toimii jopa paremmin. Tässä on selkeästi ollut Interillä käynnistysvaikeuksia Dialon kanssa. Ja nyt tulee paikka Otarulle ja loistava torjunta. Tärkeä torjunta. Today yhdellä kädellä venyttää juuri ja juuri kuin Jopilla. Interille vapaa potku, 75 minuuttia täyttyy. Interin maalintekijä tänään 54 minuuttia. Irakli Sirbilahdze, upea pusku Severi Paajasen hienosta syötöstä. Ja 2-0 maali 62 minuutin kohdalla maalintekijänä Pim Bauman. Vapaa potkusta maalivahti Peltosen käsien kautta. Nyt on kauko täysin vapaana ja kauko painaa puskunsa ylärimaan. Siitä pallo vielä peliin. Kauko on tehnyt ihan vastapelaamista. Tässä vielä se edelleen tilanne, jossa kauko hiipii sinne koko puolustuksen taakse ja pusku ylärimaan. Pallon ottaa sen kovilla otteella, ottaa Jakobilta. Kalle Kauppi, loistava maalipaikka hänellä, mutta Peltonen tulee ulos ja Kauppi on kyllä niin tuoreilla jaloilla liikkeellä, että ei ollut oikein valmis tähän tilanteeseen. Bowmanilta loistava ajoitussyöttö, koska Bowmanin jalasta ja se ja hänellä siis ikää 17 vuotta. Tässä näin. Hietikon ensimmäiset kosketukset palloon, nehän menevät kuin ajatus. Jakobi. Bowman on käsitellyt kyllä Jakobia tänään aika rujosti, kuten tässäkin tilanteessa. Ja nyt tulee Ongalle paikka ja peli on 2-1. Kyllähän se vielä tulee. Se vaan onnistuu, kun sinne mennään täydellä ryminällä. Ja kukapa muu voi olla maalintekijä kuin Tim Väyrynen. Tässä on vielä sitten 7-8 minuuttia aikaa jäljellä. Ja Inter oli jo ihan ruusuisissa tunnelmissa. Hienosti pelattiin tilanne. No, Mombilo laittaa nätisti sinne laitaan. Ja sen jälkeen Henri Aalto. Hyvä pallo ja Väyrynen menee niin kuin äijän pitää mennä. 87. peliminuutti, Honka kaventaa 2-1. Ja vielä se tulee sitten sellaisessa. Kauppi työntää Mombilon irti. Ja sitten Nyman huitaa se pitkään. Huah pallon perään. Koskinen nukahtaa ja Solomon Nuahilla on paikka ratkaista tämä ottelu. Mitä tekee Nuah? Työntää pallon lopulta päätyrajan yli. Siinä oli monennäköistä sohellusta tässä tilanteessa. Koskinen laskee tilanteen täysin väärin. Pelaa vielä aivan sääntöjen rajamailla tilanteen loppuun. Tässä näin työntää selästä. Ei kuitenkaan vihellystä. Ensimmäinen puoliaika varsin tasainen, jopa aavistuksen. Hongan hallintaa oli ensimmäinen puoliaika. Toisen puoliajan alussa Inter tuli sitten ihan uudella meiningillä tähän otteluun. Se pelasi järkevää, hyvää peliä, järjesteli muutaman paikan ja 2-1 voittolukemat Interille. Inter nousee 41 pisteeseen sarjan kärjessä. Honka kuudentena, pisteitä 9 vähemmän kuin Interillä.